Ei. Tässä on mennyt aikaa. Terve. Terve vuon, tässä on mennyt aikaa. Kato, että revennyt kumi tuosta vähän. Joo, nyt käy nyt terävää. Rukkasi kätteen, yritä vette. Hei, nyt on otettu, nyt on sampot haettu tuolta ja sampot on haettu nyt ja otetaan nämä pois. Vaikka olisi kuinka pieni ala, niin nämä pitää ottaa pois. Mä oon tuonne. Vaikka kuinka olisi pieni. Automaattia. Paljon toimintaa. Eikö lähde pois tuo? Eikö lähde? Koitetaan kynttejä, se ei täytyy särry, vaan joku sanoi, että sun remontti on rattorin tulossa. En perkele tiedä remonttia. Vittu säreittää kappaleessa. Jos särkkyy, niin särkkyy vähän huonuuttaa särkkyy. Jaksako tää vielä kynttejä? No niin, kynttejä jaksako tää. Nyt on tuossa tuota... Ostakka joku mille uuvo, jos tää särkkyy. Lahjoittakkaan. Tota niin... Tää on nyt otettu pois ja meillähän nyt syömään. Aurat mennäs purkkattu. Nuo ruuvit piti kirri tästä. Ne oli ihan löysänä. Mennäs purkkattu. Siinä on enemmän kuin 50 vuotta vanhat nämä. Piti vähemmän. Huikassa. Pallalla. Huikassa. Mitä syömään nyt? Tuossa. Samuretta pääsä aikkoa tänne. Palat. Taas ollaan pellolla. Jatketaan. Nyt on syöty jo. Ennen kuin liian hyvää. Onko tuli hyvää? Ei täjä olla. Työntä varata tuo vuosi sua. En tiedä. Parempihan se on. Alle 20 senttiä pitäisi olla. Tässä työntä vartta joku kerta. Kyllä minä otan. Siinä menee on liian hyvä. Ei turhaa se ruoka muuta ehtii. Turha ehtii ruoka muuta. Sehän on. Miten te pitää työntä vartta? Silloin se. Mikäs leittämys? Mihinkäs päin? Tuonne päin. No niin. No niin, otettiin. Ei männi. Turhaa se on. Otettiin mua panna nyt lämpimän laitetta. Niin otan mukaan teitä nyt kun... Otetaan tästä. Otan tästä. Tuossa vähän on pehmyttä. Oksa on. Tämmöstä. Katotta. Kun minä kahdattan mistä, niin missä teidän olisi turvallista kahtukos. Ei ole kärmätä tiellä. Nyt nimittäin kärmätä tulloo kovasti. Tähän tuulemaan vielä.
kokemusta on. Kelahtakkeen nurin. Mie kävelin tuota peltoa myöten.
Tänne teet hylättiin. Mie saan kaveria tänne. Lokkia, mihinkä sitten hävisi? Sinne ei mun syvällä ei mato viihy. Saapi vältti. Niillähän viemään pois nyt tuo. Tähän myrsky. Myrsky tuli. Tässä kun pien kaaros tuli tässä, niin no siinä lämpivä. No niin. Palatta. Palatta, mitä tehdään. Ei ole mitkä hyvä jälki on. Nyt ylöspäin otin, jotta jos tulloo vessaa kovaa, niin halluu pois veit. Joo. Parin valla alamäkkiä mennä, hei. Mikä se huuttaa tuolla oikein? Joo. Niin paljon Tänne rotissoi. Joo. Läpi jo sammuksiin. Kiitoksia. Kiitoksia tämä päivä. Mitenkään miettisin surun. Kulusuojaimet jättäisin. Tähän otan pois mukka. Sitä ei tiedä, mitä tarvittaa. Peti tarvii sahoja. En peti jää, kun sijaitais niitä. Tuon. Sepä vauhdilla laskeutuu.
Väljät on paikat. Nyt vauhda laskeuttu. Joo, joo. Siinä on semmonen. Siinä on semmonen moitittava vähän jo. No niin, minäpä lähden kahville nyt. Kiitoksia mukana olosta. Vettä viikonloppuun viettämään. Tuotapa ei saa tuohon nyt. Ei suonu, ei. Tuulianen työnnyttää sen. No niin, olokkaa siinä. Tuolla näkyy tuo kiilas. Kiiltää ihan tuo. Se on märkä silloin siinä. Se kohta on märkä. Mitään kiiltää tuo viilos. Joo. Vielähän kahville. Kiitoksia torstapäivästä. Että mukana. Vien pois tämän. Vein tuon yhden koneen tuonne veen. Minun piti nuori kiinni se. Kai se on päivä kahvitu. Tän kahdun. Että viikonlopun vietto. Viikonloppu vettä vietto. Viskat tähän nämä. Viskon nämä tänne vielä. Sitten viettää loppupuheet jo. Joo, tämmöstä torstaina. Ei muuta. Niinku hyvät loppuviikot kaikille. Hyvät loppuviikot kaikille. Palattaa koiruksi. Ei koiruksi. Palattaa pahoja tekemään. Koiruksia tekemään. No niin. Hyvää kesän alkaa.